Onpa hieno päivä tulossa. Ainakin nyt aamulla. Mä oon tässä näitä lautoja roudailemassa. Tälle ei enää tällä yhdistelmällä pysty ajamaan, mutta alamäet mä oon kyllä lasketellut. Istunut tuossa lautojen päällä ja painannut toisella jalalla jarrua. Ihan tuntuu, että olisi tuota jalka kuolettunut, kun sitä saa painaa sitten koko ajan sitä jarrua. Oho. Eihän tätä pysty näköjään yhdellä kädellä sitten oikein kunnolla taluttaakaan. Sen verran painaa utero-ote. Joo, kyllä tääkin on semmoista hyvävelisysteemiä, että sahuri myy laudat hyväveli hintaa kauppiaalle ja sitten mä kalliilla ostan sieltä kaupasta näitä lautoja. Tääkin nippuni 20. Tässä on 11 metriä, 98, 48. 11 metriä, niin 20 euroa 10 senttiä. Se ei varmaan sahurille ole maksanut kauppias näistä kuin korkeintaan 10. Että hyvällä katteella uskoisin. Ei meiltä Suomesta ainakaan tää puu pääse kyllä ihan heti loppumaan. Kaikki paras tavaraa meneekin noille maksaville asiakkaille ulkomaille. Sitten me itse käytetään näitä jämäpaloja. Onneksi nämä nyt oli kyllä harvinaisen suoria, ettei ollut potkurille mennyt yksikään. Sitä nimittäin nyt täytyy kyllä suoraa tavaraa.